on 9. maaliskuuta aamu ennen 7. Joutsenet tässä toista päivä sulas järvestä laskeva ojan pääs. Vähän virta, et pitää se sulan. Vesi on vielä 18 senttiä alaraja yläpuolella. Viime kesä se oli tämmöisessä korkeudessa koko kesä. Ja kaikki rant-asukkaat tykkäs, että on parempi ylhäällä kuin alhaalla, missä soistuminen alkaa pikemmin. Kaivettiin jään päältä tässä talvella pojan kanssa 3 metriä levi matala oja, että joutsen saa pohjasta osman käymä juuri. Oon vähän kokemusta kaivamisesta. 55 vuotta. Tehtiin sivuilla semmosia matalikoja, että otettiin vaan pois pelkkä jää ja mitä siinä sitten tuli ruohoin mukaan. Mutta se oli niin paksu, että kaivur ei tahtonut siitä saada mitään ulos ja jäivät kyllä vähän pieneksi. Nämä on vakiasukkai viime kesässä poikassi 3 jäljellä. Niitä on 7 alkua. Ova jo aikuisen kokkossi ja Hollannissa käynyt 9 kuukauden ikässi. Vierotetaan lähiviikkoin vanhemmiten toimesta. Nämä saarekkeet painuvat alemmaksi, kun jää sulaa alt pois. 3 viikon päästä on vilkasta, kun kaulushaikarakin tulevaa. Lähipäivin jo odottelee sorssia ja telkkiäkin, jos ilma lämpee. Käyn täällä 6 kojus joka aamu, ennen auringon noussua. Mun herätyksen aikaistuu kevätkohde. Kesällä jo hyvinkin aikainen, mutta silloin kuvaus ja tunnelma kaikkiin parasta, kun toisen vielä nukkuu. Olen 30 vuotta kuvannut linnujakkiin. Kun pauha ajatuksia, niin ei kaikki voi niistä tykätä. On vaan eri mieltä. Mut sit kelataan pikakelaa lettipäin. Silloin mä lehdestäkin luen, jos ei kiinnosti, niin mä katson seuraavaa palstaa. Kyllä niitä joku aika kaikenkin kattovaa. Tämä alue on täynnä osmankäymä. Niitä jään päältä heti kun jää kannatti. Samalla se järyt sitä jäät sit paksummaksi. Ja on sitten tämän näköinen puolen kesä kumminkin. Mulla on siihen niitto erityinen akkutrimmeri, semmonen, kun leikkaa tyhjä vaatamosta paksu ojankäymä. Joutsen on kyllä erikoistunut tuohon pohjassyömisenkin. Se nokko levii ja semmosia väkässi hampaatapassi täynnä. Tässä on nyt levitys. Kun olisi tarvinnut paljon suurempi. Sulasin näistä reunoista pian saava ruokka ja iltapäivisin pellot. Ja kyllä jostain iltapäivisin ottava yössä ja aamu, että tässä on vaan pitävä reviiriäs. Muutami paikanhakijoi lentelee jo kyllä yli. Joutsenen päivä kuluu syöressä, sukimisessa ja nukkumisessa. Ei siinä ole mitään hömppää. Ja vielä pitkä pimi yö nukkuvaa. Joutseni rupeaa olemaan Suomessa riittävästi. Niiden iso revir on leviämisen kannalta suuri neste, jarru. Kun nämäkin pitää koko järveä. Reviiri tässä.
vaikka toiseen päähän mahdollisesti kyllä hyvinkin. Toinen jarru tulee peroista, kun ne oppivat näitä pyrystämään, saalistamaan. Ja saalistavat kyllä nyt jo, koska joka vuosi niistä lähtee melko isojakin poikasi vielä pois. Saalistajista ei ihan tarkka tieto ole mulla. Ilmeisesti ei muillakaan. Kun ruskosuohaukka pesi kyllä ihan naapurissa, mutta se ei vielä, mä olin ikään nähnyt, että se olisi yhtä vielä. Supi ja kettu. Näätä. Saukko. Minkki. Siinä on joku niistä. Tykkää joutsenen poikasista. Tässäkin mä kuvan paljon enemmän, mitä ohjelma mahtuu. Usein tilanne menee ohi, jollei kamera käy. Vaikka se noppiasti avautuukin, niin menee siihen muutama sekunti. Ja se asia on sitten ohi. Ja tämä toiminnallisempi kohti leikkaamat pois. Eikä sit mikä hyvä tuo, mutta tämmönen jomminen ajankulu, kuka viitti kattoo. Tulee seuraava päivä, aamu, aikainen taas ja kylmä. Pakkast 18 astetta, koillistuult, aika friski, harvinaisen kylmää. Otta naama, kun lapis tunturin takana. Tuules. On sulapaikkakin pienentynyt ja joutsenen nukku vesisänkys untuvitte alla. Säästetä energiaa, kun on kylmää. Linttujen päiväune hyvin katkonaista. Ja kaikin lajeilla, kun nukkuva noksiive alla. Kuusikojuus, kun tätä kuvaa, en voi kertoa suoraan. Ovan niin lähellä, olisi 20 metriä, et kuulisi vaan. Täytyy olla erityisen hiljaa täälläkin kuvaessa. Kun mä menen, niin ne kyllä vaisto tai kuulevannas, että sinne nyt tuli joku, mutta kyllä ne siitä rauhoittuu aika pian. Ja sitten jatkos oppivat, ettei siitä ainakaan haittaa olla tai vaara. Isäjoutsen läks tarkastamaan reviriäs. Voi myöt virtää uudessa ojas. Kun jää sulla reunalta, on siinä kosteikko, melkein suot. Tule kahlaji kevästä, on jännä nähdä. Nyt kun jo kattelen, niin olisi tarvinnut sitä matalikkoa tehdä enempi. Kahlajin varteen. Mutta jos hyvin menee, niin laajennetaan ensi talveen. Meinasin aluksi pistä 4 päivän kuvaa samaa ohjelmaa, mutta 2 päivän kuvauksissa tuli jo yli 20 minuuttia. 4. päivän olisi kyllä mielenkiintoinen otos, kun tuli saukko kuvattavaksi. Sai sinkkalaa ja söikin. No kyllä sieltä emäntä joutsenkin perästä tullut. On se nät, vaikka on 18 astetta pakkasta. Ei väris vilusta. Vesi on muutama astetta lämmin kuitenkin. Pohjasta löytyy osmankäämä juurei. On vaan niin kuin porkkanoi. Vaikka on vaan tummia. Mut niistä saa tarpeeksi ravintteja. 20 vuotta aikaa näkyis ne paremmin ojaisuus, mut sit ruovikko kasvoi. Aivan lisää ja näkyvyys meni. Ne oli vaan siellä ruovikossa. Vähemmän tuli vaan näytiltä tämän järven puolella.
nuoremman nukkuu koko ajan. Sulapaik pienenee edelleen jatkuvasti. Nyt kun koton esileikka ohjelma ja kirjoita siitä, mitä mieleen tulee ja tulee katkoi kirjoitukseen, niin kuin nytkin päikkäriten jälkeen aloitin taas kirjoittamaan. Ajatus tökki, voin pauhat monten kertaa samoja asioita. Melkein niin kuin suora tämäkin ohjelma. Pois ota, jos ole jotta väärin sanon, ja se on niin kuin helppo. Retkeily kiinnostaa enemmän kuin linnun. Katsojaluvuista päätellään. Täältä kanavalta löytyy hyviäkin retkiohjelmia ja vaellusohjelmia. Ja ainakin katsojaluvuista päätellään. Niin minua on tämmöisiä tekelejä. Heti päällä unee. Nyt ovat tässä hollin lähellä. Mukava niitä seurat läheltä ja välittää tunnelmaa myös teille. Nyt rupean puhelemaan, kun kuvaan kottoa. Kottio ja aurinko noussut ja 18 astetta pakkasta ja koillistuuli oli kylmä, kun mä tulin sieltä. Nyt koko saki on tullut syömään. Ja vanhemma rupesi sukimaan. Nämä ei silloin aikaisemmin käynytkään nämä nuoremmat. Kyllä ne siinä on niin kuin tyhjä vaan, vaikka siellä on 18 astetta pakkasta ja kova koillisviima. Mutta vesi on tietysti muutama astetta lämmintä. Kyllä ne se otti vaan omaksi tämä lintupuistosuisto. Joutsenen. Osa nukkuu ja osa syö. Ne on lyhyvi ruokailuaikoja on lyhyet. Tietysti kylmä ruokaa vähän syödä ja sitten taas nukuta ja taas syödä. Saattaa olla joku vartivälein Nymalle studios jo. Aurinko on vähän sama puolella kuin minäkin, että siellä sikäli on hyvä, mutta tuo, tässä on hopeapaju. Tulee tiellä, mun täytyy sitä katkaista. Siellä joutsenen osa syö ja osa nukkuu. Ne on aurinko paistaa, mutta siellä on vielä 15 astetta pakkasta. Tämä lintusuistopuisto toimi hyvin kyllä. Kyllä ei niillä pakkanen kiusaa ne joutsenille, jos vaan ruokka on. Ja se kaivettiin tarkoituksella matalaksi, että sieltä saa juuri vielä pohjasta. Se toimi hyvin nyt. Ja noista reunoista tehtiin muutama semmoinen matalikko siihen edessä siitä. Osman käymä juuri on niiden herkkuja. Ne pärjää siellä nyt tässä muutaman päivän ja sitten rupeaa pelloltakin saamaan orasta. Ja ei ne nyt, mä luulin, että ne lähtee vielä etelään, mutta ei ne lähde. Tämä on kyllä vissi talven kylmin päivä, yö. Jää vahvistua, kun ne oli jo heikennys paljon. Ne on kotiutunut tuohon. Mua on kuusikoju siinä ihan lähellä tuossa. Aamusta kävin kuvaamassa, se on siinä pääsenyt sillä lailla, ettei ne huomaa. Kyllä ne ääntä kuuntelivat tarkasti. Täällä studios mä teen ohjelmia, vaan tässä on. Siellä mä nautunkin. Linnu on vaan kans hiukan. Ei kovin paljon, mutta siinä käy jonkun verran. Ja mustarastas oli, läks juuri taas pois. Mun täytyy pistää siihen uusi makkara niillä. Ei mahdu kuin yksi kerralla. Sinitiainen syö taaja sitten.
varjon napottaa sama tahti. On se tulin. Kyllä ne ruokkelppa, kun silloin lämpimällä ilman, niin ei siinä paljon kettä ollut viime viikolla. Ruppee ilma lämpimään ja joutsen ne täysin ominut joutua rannaan. Ne on niin kuin kotona siinä. Tikka tuli taas ja siinä mennäsi juuri pistää uuden makkaran ja siinä on ihan viimeisen jäljellä. Kyllä se sieltä poimii ottaa pähkinä ja mitä siellä on. Uusi makkara ja nyt linnu vähän ensin arista, mutta kyllä ne ruppesi käymään. Siellä on vieläkin kova paikka, nyt osa kohta on lämmin paikka kyllä. Sinit jäi syö niitä. Siellä joot sinne syömään. Nyt rupeaa olemaan aika lämmin jo tuolla. Aurinkos ei varmaan paljon pakkasta lainkaan, muutama aste. Pohjasta syödä, uspan käymään juureihin. Kyllä ne nyt jäävät sitten. Huomio on jo vähän lämpempiä sitten. Perjantai on jo lähes nollaa päivällä. Aurinko laskee, kello on 6, keskiviikkoilta. Vähän menee pilve. Joutsen ei ole. Läksi, oli vain yhden tuossa ja puolen päivän aikaa läksivät pois. En tiedä menikö etelähän tai eilenkin ne oli pois ja ne oli jossain varmasti. Heipä sielläpäs ne on. Mä katsoin äsken, ettei ole. Siinä saattaa olla eksy ja eksyn kaveri. Uusi pari. Se ei ole ainakaan tämä vakipari, mikä yövys ja aamupäivä on. Jota kuvasinkin monta kertaa. Se on äkki, tulee varmaan riita, kun oma järven pari tulee, niin siellä jää nämä kyllä melkein pois. Ei tiedä, vaikka ne tulisikaan ehtoista, jos ne yöpy joella. Tämä on ainakin uusi pari tässä. Aurinko laski, se on jo vartti yli ja pisti YouTube just Ritajärven ohjelma. Kyllä ne siinä kattelee. Ei nyt tuli ihan niin kylmä kuin viime yö. 18.